Taitoja 2013 Joensuu-tapahtuma on parhaillaan käynnissä ja Radio Netsin Claudia Käkelä on myös paikan päällä. Siellä on Claudia tainnut porukka päivän aikana lisääntyä entisestään. Kyllä, ehdottomasti kyllä saa tuolla pyörätekniikkaa käyttää, kun yrittää paikasta toiseen päästä, että porukkaa riittää. Oletko sä oppinut jotain? Olen. Tuossa juuri opin tunnistamaan kanin sukupuolen, mikä on itse asiassa kuulostaa helpolta, mutta onkin todella hankalaa. Okei, no miten se tunnistetaan? No se tunnistetaan niin, että se otetaan tuosta syliin ja käännetään selälleen siitä ja sitten sieltä sormilla ne värkit sieltä sitten esiin ja sortut tiskiin ja sitten siitä, että ja oli vielä sitä paitsi kastroitu kani, että ei voinut edes sitten mistään sieltä semmoisista tärkeistä. Mutta mulla on myös tässä tuomarin ominaisuudessa toimiva Saana Rouhiainen, niin Saana, mitenkäs mulla meni tämä sukupuolen tunnistustehtävä? No aika hyvinhän tuo näytti menevän, että minä tietysti olin tuomarin oikeudella syömässä tämän alkutehtävän ajan, mutta oikean tulkintaanhan siinä pääsit. Ja miltä nämä mun otteet näytti? Näit kuitenkin tämän osuuden, kun mä tätä kania käsittelin ja juuri yritin sieltä niitä hommia sitten saada esiin. Kyllä, otteethan näytti ihan vallan hyvältä, että sehän tässä on jujuunakin tässä eläinten kanssa tekemisessä se, että jos et tiedä, teet, niin näyttele, että tiedät, niin se yleensä riittää. Ja sehän multa erittäin hyvin sitten myöskin onnistuu, että Herpertti, jonka nimesin ennen tätä tehtävää Herpertiksi, kun en oikeaa nimeä tiennyt, niin Herpertti pysyi Herperttinä, että poika sieltä tuli sitten. All right. Meinaat se jatkaa jotain tuommoisia vastaavanlaisia sukupuolen tunnistamistehtäviä? Mitä sä meinaat loppupäivänä siellä tehdä? No onneksi täällä nyt ei enempää näitä eläimiä. Hevosia tuolla näkyy olevan pihalla, mutta hevosen alueelle en kyllä ole tässä menossa todellakaan. Hevosta, jos ei tunnista sukupuolta vähän kauempaakin, niin sitten pitää mennä ihan muualle joku hevosen alueelle. Silmälääkäri voisi olla semmoinen. Kyllä. All right, kiitoksia. Oon varovainen hevosten ja muiden eläinten kanssa ja pitäkää lystiä Joensuussa.